joku rakas ihminen, jos on haluttu käyttää. Mutta siinä vaiheessa, kun näitä tunnetiloja tulee, niin on hyvä muistaa se, että niitä tulee ihan joka ikiselle. Ja jossain päin maailmaa, jossain päin sitä samaa korttelia, joku toinen ihminen miettii samalla hetkellä ihan niitä samoja asioita. Se, että koskaan on yksin, vaikka tulisitte yksinäisiä. Eikö se näin ole? Antaa teille edes murto-osa siitä tänne aikana. Ja me toivon, että teille tulee palasti